ikäistä. Sit sä sanot kas mistä vasemmalla. Kuinka ne pislataan? Nikko 4-5 vuotta. Niko on vielä. Älä nyt ota sen irti. Se voittoi sen mulle. Se sai sen Chestrigin, mikä sen nyt on, niin vaihos mun. Se Chestrigi vei mut pilaamaan, Ai tämmösen. Eli silleen, että joo nyt kun mä vikaan jään, sitä diikot joka paikkaan nyt kaikki ehdo. Joo, 1 diikoa heitä joka paikkaan. Joo, se sai senkin ilmaiseksi muuta ton pistoolin. Aatu. Se ei toiminut kunnolla niin. Onks tää ollut hyvä Chestrigi? Joo, kun se otti sieltä sen paperimaassa sieltä kaasusäiliöstä otti pois. Sai sen halvalla niin kyllä mulla tämmönenkin on. 130. 130? Sä tiedät Jaani. 30. Niin toi oli sillä huollossa. Sen jälkeen sen kaasukammi oli ilmestynyt paperinpalanen sinne. Se ei täytynyt koskaan täyteen. Hyvä hinta niin. Se on aina yhtä hyvä. Joo, joo. Netissä on niitä hyviä tarinoita, mitä kaikki aseet on. Aseille on käynyt, jotka sillä on käynyt. Puolet aseet on jäänyt sille matkalle. Se on jotenkin tossa mun kamoissa. Gearboxi, mikä oli ollut viritettävänä M120, niin sieltä oli kadonnut rattaita ja sit se oli palautettu viritettynä. No on se viritystä, kun sieltä otetaan osia. Otan muutaman osan pois, en laita mitään tilalle. Se on käytetty se akko ihan. Mä ajattelin vähän mitään ääntä tällä. Niin, mutta on ihan. Joskus ostan tällaisen. Osta. Nää on ihan hyvin. JPS. Tosi kevyempiä. Nää on vaan huonoja, jos oot vähän leveä. Mun mielestä se on paska. Mä tiedän, kyllä sä kohta oot. Ei, älä syyt jumala. Me ollaan samassa tiimissä. Mitä vittu näin paljon feiras? Mitä? Mitä me ollaan keltaisia? Me oltiin äsken kaikki samalla puolella kun... Sun nauha ees näy. Ei niin. Ei ne paljon luovittanut, eikö? Mikolla ei oo nauha. Sinne näin vittu mä voin ampua. Ja mä vielä coverasin teidän kanssa. Enkä pois. Keltaiset on ylhäällä. Mä meinasin jäädä tuohon, kun mulla on tää keltainen, mä niin piilossa. Sit kun on peli alkaa trrrr, no niin mä voitin. Nyt multa lähtee vähän enemmän ääntä tästä vehkeestä. Tästä. Kyllä. Mä vedin ton ontoksi. Pelottelen ihmisiä. Ei varmaan enää kauaa, kun mennään sinne sisäpeleihin. Mä oon muista intis. Niin. En mä tiedä, onko ehkä tullut. Niin, sähän, eikö viime vuonna käynyt muuta kuin kerran siellä? Viime vuonna, käyn ihan monta kertaa. Ajaa. Mä en koskaan nähnyt sua. Etkö? Ei mä näin sut vaan kerran siellä. En mä oo kyllä pitkään aikaa käynyt. No, se on muuttunut ihan täysin. Okei. Parempaa vai huonompaa? Periaatteessa parempaa, mutta en mä tiedä. Riippuu vähän, että mistä tykkää. Okei. Se on muuttunut sokkeloisemmaksi. Onko? On. Mutta yhdessä vaiheessa sitten niissä viimeisissä peleissä, missä mä kävin, niin ne paransi sitä hiukan.
Ollaan valmiina. Ollaanko valmiita? Joo, huudan vaan. Valmis! Peli käy! Ensimmäinen vihollinen. Osu! Vittu. Levanta heti meni putoamaan. Totta kai. Saatana. Aina sama mies.